Viikon promopaketti. Studiossa Lauri Nieminen. Ensimmäisenä promokasasta tarttui käteen Eero Aveinin äänite. Eero Aveen on elokuussa 41 Peisijärvellä nykyisessä Lieksassa syntynyt laulaja. Eero on julkaissut uransa aikana useita äänitteitä. Uran toistaiseksi ainoa kultalevy on tullut vuonna 1980 julkaistusta Elämän toveri-albumista. Käsissäni on vuonna 1999 julkaistu kokoelmalevy nimeltään Hopearuusu, jolla juhlistetaan artistin 30-vuotista uraa. Nyt kuulet levyltä raidan numero 10, joka on nimeltään Rovaniemen markkinoilla. Rovaniemen markkinoille vein mä lapun kulta, sitähän on mulla niin kuin etelässä multa. Romarellumare, mulla on sitä toisella ei. Jopa oli kärkyjiä vaikka millä lailla, kaikki oli ihme kyllä seuraa silloin vailla. Romarellumare, tämä poika se olluna ei. Toinen tarjos mulle makeatkin moukut. Minä kiersin konnuudet ja kiersin kaikki koukut. Romarellumare, minun kuului muualle vei. Onhan elon tiemme täällä joskus mutkikasta. Markkinoilla kyllä korvat kaikki oppii vasta. Romarellumare, elon kurveissa oikaista ei. Mua hurmasi myös Kemijärven hulta. Hulta kyllä tietää, missä milloinkin on kulta. Romarellumare, ja sun tuulia tuulia vei. Jo vain jätkä sydän hekku hetkelle men tulta. Kemijärven hulta, niin no sehän on vain hulta. Romarellumare, hulta kullasta hyötynyt ei. Joka heppu esitteli mulle veljen malajaa. Kyllä riitti tarinaa ja kyllä riitti kaljoa. Romarellumare, mulle huusivat tippystä hei. Lasku tuli totiseksi, meni joka tyyppi. Sehän maksaa joka tila, todistimme kyyppi. Romarellumare, siinä purnailu auttanut ei. Rovaniemen markkinoilla koke joka sortin, kun on kultaa joutu kyllä seuran pelikortin. Romarellumare, tuuri kourani viitosen vei. Nelosilla muuan mies jo kersku sekä korskui, ei kun sortu elon tiellä jätkä sen kuin porskui. Romarellumare, kellä tuuria on, kellä ei. Sikä parkoi pelurit, minä poika pankki menen katun verta pitkin. Romarellumare, toiset kulkee sen tien, toiset ei. Minkä jätkä ansaitsi ja minkä jätkä hankki, talle sen kaiken nosti Romanimmen pankki. Romarellumare, ja se pankki mun kultani vei. Romarellumare, romarellumare. Seuraavaksi promokasasta tarttui käteen Taiskan kokoelmaäänite nimeltään Hitit, joka kokoaa artistin tuotantoa, ja se on julkaistu vuonna 2011. Poimitaan tältä Hitit-äänitteeltä raita numero 9 nimeltään Prätkä ja tie. Ja hyvä on nuori olla.
yllättyy ja on samassa sylissäin. Kuin valon auringon nousu tois, me kaksi ajamme yhdessä pois. Rätkä ja tie, mua ne vie ja hyvä. Tällä kertaa levylaatikon pohjalta tarttui käteen Tauskin kokoelmalevy nimeltään Lintu pieni, joka on julkaistu vuonna 2012. Nyt kuulet levyltä Rainen numero 8 nimeltään Vuonna jotakin. Kun vuoksi isänmaan pukeutuu harniskaan, tuo poika nuori iältään. Vie juna kauas etelään, ei voinut tyttö ymmärtää. Niin paljon ikävää, kaukana ei missään, tuo poika kirjeen kirjoittaa. Ei heitä kahta toisistaan, saa tämä aika erottaa, niin vannoi poika tuo. Sotakin, tie johtaa takaisin.
kotiinsa tytön luo, ei kirje turhaan luvanneet. Ei heitä kahta toisistaan voinut tuo aika erottaa. Tie johti takaisin, niin loppui sotakin, se oli vuonna jotakin. Se oli vuonna jotakin. Seuraavaksi soitetaan yhtyettä nimeltään Rosvo-sektori. Kyseessä on vuonna 2011 aloittanut hip-hop-ryhmä, jonka esikoislevy Janoinen kirjolohi julkaistiin vuonna 2012. Poimitaan Janoinen kirjolohi-albumilta raita numero 3 nimeltään Reinot. Reinot, mun pakokeinot, ne on vietän aika kerran mun lempikaksikon. Reinot, mun pakokeinot, ne on sydän sykii, sisen on tahditon. Robo jälleen kerran sovalla makaa, heilutellut viikon teleskooppi vapaa. Mut ei tätäkään voi loputtomia jaksaa, koe robosta riitä ikuisesti nama rasvaa. Mieti vaan, et mis ne reinot luuraa, niin ei tarvist ottaa mammaa enää duunaa. Tovelt jalkaa, et pääsee menettää, toinen on musta ja toinen kellertää. Saa nähdä, mihin reiskat päätä viedä, tänä potkitaan ainoat pois tieltä. Ihan vaan, kun ollaan sitä mieltä, ettei tänään jaksa niitä sietää. Reinot, mun pakokeinot, ne on vietän aika kerran mun lemmikaksikon. Reinot, mun pakokeinot, ne on sydän sykii, sisen on tahditon. Jälleen kerran dalla duunistima ja mielet pyörii vaan korissima. Au, mun jääkaapissa joutuu ehkä aukaista ja itteni mä repporangaksi raukaista. Ei jaksa laukaista, mut jos sulla on fiilis, niin ota tyypit mun riimist fiinist. Ah, en tullu laulaa arjaa, eikä kotivarjaa. Tänään ei neuvost varjaa. Ainoastaan, koska mä postaan mestaa, jos ei pysty stressaa. Mun kotisohva, miss jouset painu pohjaa, kun asettele siihen pehmaa. Reinot, mun pakokeinot, ne on vietän aika kerran mun lemmikaksikon. Reinot, mun pakokeinot, ne on sydän sykii, sisen on tahditon. Reinot joka keli jalkinen, nukkamaton, olo aika staattinen. Jakamassa sanallisia iskuja, lauset hämärii, ei fiksuja. Eikä nauat voi jäädä auki, ronsi auki pupa jamaika soundi. Kelo metsään, puita halamaan, lämistä fiili nyt ne sykkärit palamaan. Reinot, mun pakokeinot, ne on vietän aika kerran mun lemmikaksikon. Reinot, mun pakokeinot, ne on sydän sykii, sisen on tahditon. Reinot, mun pakokeinot, ne on vietän aika kerran mun lemmikaksikon. Reinot, mun pakokeinot, ne on sydän sykii, sisen on tahditon. Viimeisenä tässä ohjelmassa soitetaan levykasojen pohjalta löytynyttä Jaku Havukaisen albumia. Kyseessä on pitkän linjan kitaristi ja lauluntekijä, joka on aloittanut musiikin teon jo 1970-luvulla. Havukainen on säästänyt muun muassa Tapani Kansaa, Paula Koivuniemeä sekä Topi Sorsakoskea. Jaku on ollut mukana useissa muissakin projekteissa. Nykyisin hän keikkailee oman yhtyeensä sekä Aboriginal Pig Bandin kanssa. Ensimmäinen oma levy Rocks with the Stars julkaistiin vuonna 2003 ja nyt kuulet levyltä raidan numero 3 nimeltään Hide Away.